nyt on kyllä riittänyt näitä talvikelejä ja pakkaspäiviä ihan täällä eteläisessäkin Suomessa. Ja nyt taas puskee pientä pakkasjaksoa päälle, ei ehkä ihan niin pitkää mitä tuossa tovi sitten oli, mutta taas mennään tuossa 20 asteen molemmin puoli. Onneksi vaan sen verran, että ei tarvitse kyllä yhtään niiden 30 asteen pakkasten tulla tänne, että meikäläinen ei ole niitä varten, eikä ne kelit minua varten, mutta me voitaisiin vähän nyt katsella, että miten tämä pirtti täällä nyt sitten pärjäilee näillä talvikeleillä, kun sitä pakkasta täytyy koittaa pitää tuolla pihalla kaikin mahdollisin keinoin. Ja kertokaahan tekin toki myös, että miten olette tästä kuluvasta talvesta selviytynyt ja miten on pirtit pysynyt lämpimänä. Et Suomi on iso maa ja tänne mahtuu paljon erilaisia pakkaslukemia ja asumisratkaisuja ja näin, niin mukava kuulla, että miten muualla päin menee sitten, kun pakkaset paukkuu. Tämä rakennushan nyt tosiaan sitten pääsääntöisesti lämpiää puulla ja tässä on tämä viimeisin lisäys, eli tämä Porin matti, se on nyt ollut tuolta jostain marraskuun loppupuolelta käytössä. Ja tämä on tämä pieni malli, niin se on hiukan nafti ehkä tähän olohuoneen tiloihin, että saisi olla korkeampi malli, mutta tuossa on nyt hiukan noita tulitiiliä ja tommosia perussavitiiliä kasattuna päälle, että nekin vähän varaisi sitä lämpöä siitä keittolevyn kautta. Mutta kyllä tämä nyt huomattavasti parempi on kuin ei mitään, jos pelkällä sähköpatterilla menisi, kun tämä kumminkin aika vähän loppupeleissä sitä puuta kuluttaa, vaikka parikin kertaa päivässä lämmittäisi, niin se on sangen maltillinen määrä puuta. Ja sitten jos puutakin saa edullisesti, niin se on varsin halpaa lämmitystä kyllä. Nyt tuossa itsellä tuo sähkösopimuskin nousi vähän ennen vuodenvaihdetta. Ei nyt onneksi hirveän kallis, mutta kuitenkin entisestä vähän kalliimpi. Niin on mukava, että on sähköpatterilla sitten täällä olkkarissa joku kaveri, mitä lämmitellä. Näille hiukan kovemmille pakkaspäiville, niin täällä on ollut tämä tämmöinen öljytäytteinen 2 kilowatin sähköpatteri. Ja puolella teholla ja termostaattikin aika maltillisesti säädettynä. Et sillä lailla, että se vähän nyt peruslämpöä toisi sitten, kun tuo Porin matti ei sitten näillä tämmöisillä -20 ja kovemmilla pakkaskeleillä oikein riitä, niin tää on sitten hyvä olla siinä kaverina. Et siinä kohtaa, kun ulkona pysyy tuossa sanotaan -5 ja -10 asteen tienoilla, niin ei tälle sähköpatterille siinä kohtaa ole tarvetta. Et pysyy ihan mukavasti lämmöt kyllä leiviuunin ja porjamatin ja puuhellan kanssa, mutta näitä nyt sitten tämmöisiä pakkasjaksoja kun on, niin se on pakko pitää. Ja varmaan jos täälläkin nyt sitten jossain kohtaa päästään niihin -30 lukemiin, niin täytyy varmaan säätää tuota patteria sitten vähän vielä tehokkaammaksi, mutta ei nyt ainakaan tällä hetkellä koe tarpeelliseksi. No täällä tupakeittiön puolellahan on nyt sitten nämä jo tutuksi tulleet Högforsin puuhella ja sitten tämä leiviuuni. Niin tällä leiviuunilla saa aika mukavasti semmoisen peruslämmön järjestettyä tänne, että se on kerran päivässä lämminnyt joka ehtoo. Ja sen avulla sitten saa pidettyä lämpötilat sillä lailla, että kun aamulla heräilee, niin ainakin toivon mukaan on tuommoinen 15 tai 16 astetta edelleen täällä keittiössä lämmintä. Ja puuhellalla saa sitten tosi nopeasti taas nostettua sitä lämpötilaa tarpeen vaatiessa, että siinä kun aamulla keittelee kahvit, niin lämpiää samalla sitten useammalla asteella ihan heittämällä. Ja puumäärä on tosi maltillinen tosiaan kanssa, että niin kuin Porin mattikin, niin eivät kauhean paljon kuluta puuta. Siinä mielessä hyviä, vaikka se onkin sitten oma hommansa sitä puuta tehdä näitä varten kyllä. Mutta tässä kun on nyt tämä uusi työpiste meikäläisellä, niin se on nyt ihan tarkoituksella nyt suunniteltu sitten sijainti, tai suunniteltu, mutta valittu sen puolesta, että se on tuossa puuhellan vieressä, niin ei ole sitten kylmä, kun istuskelee paikoilla ja tekee editointihommia tai tietokoneella muuta hommia tai sitten piirtelee tai kirjoittelee, niin siinä on lämmin paikka työskennellä. Ja se on nyt ollut oikein mukava kyllä, että tässä oli sohva aiemmin nurkassa, niin
ei tässä oikein pystynyt sitten muuta tekemään kuin makoilemaan, katsomaan elokuvia siinä. Tuossa vähän myös laskiskeli, että kuinka paljon sitä polttopuuta nyt sitten on kulunut tämän lämmityskauden aikana, niin se on tuommoinen vähän reilu 2,5 kuutioa, josta 1,5 kuutioa on mennyt tuon leiviuunin lämmittämiseen, 3/4 kuutioa puuhellaan ja sitten semmoinen ehkä 1/3 kuutio tämän porimatin lämmittämiseen. Ja polttopuun kulutus kasvoi reippaasti tuossa, kun oli semmoinen, mitähän se kesti viikon verran semmoinen pakkasjakso, että se pyöri siinä -20 hujakoilla, niin leiviuunin kulutuksessa se ei oikeastaan sillä lailla näy, se lämpiää sitten joka tapauksessa kerran päivässä, ehkä muutaman puun enemmän sitten kylmemmällä kelillä, mutta puuhella on semmoinen, että sitä kun on lauhempaa, niin ei tarvi välttämättä kuin kerran päivässä, jos sitäkään niin kuin lämmityksen puolesta käyttää. Että sitten jos haluaa muuten puuhellaa käyttää, niin sitten lämmittää, mutta pärjää ilmankin leiviuunilla. Eli tuolla lailla karkeasti laskien, jos tämmöiset talvikelit jatkuisi, niin koko lämmityskauden kulutus olisi varmaan siinä 6 kuution paikkeilla, ja sitten jos olisi lauhempaa talvea, niin se varmaan olisi siinä 5 kuution jomalla kummalla puolen, että se on varmaan turvallista sanoa, että 5-6 kuutioon olisi sitten se koko lämmityskauden kulutus tällä hetkellä. No tuohon lämmitystarpeeseen ja polttopuun kulutukseen vaikuttaa myös vahvasti se, että täällä on tämä remontti tosiaan edelleen isolta osin kesken ja tämän oven takana on tuo kylmä pakkasilma, kun sinne on tarkoitus saada sitten lähitulevaisuudessa se mukavuussiipi, eli eristetty, lämmitetty tila, niin tällä hetkellä tämä on vaan tämmöinen jääkylmä, kevytrakenteinen väliovi, joka valskaa, että siellä on rakoja ja tiiviste on tuossa välissä, mutta ei se silti kovin tiivis ole. Ja tuossa ulkopuolella on semmoinen vanha paksu täkki tämän ovilevyn semmoisena verhona, että pitäisi vähän paremmin lämpöä, mutta tuo leiviuunin lämpö, sehän pakkaa tätä ovea kohti sitten, kun pyrkii tasoittamaan niitä lämpötilaeroja, että täällä tapahtuu näitä perusrakennusfysiikan ilmiöitä, eli leiviuunin lämpö, niin se kohoaa tuonne ylöspäin ja sitten varmasti näitä kylmiä elementtejä kohti ja sitten sitä kevyempää kylmää ilmaa, kun tulee korvaavaksi tilalle, niin se pakkaa sitten tämän tupakeittiön lattianrajaa ja tuonne muihin nurkkiin, niin ei ole kovin energiatehokas tällä hetkellä vielä, mutta katsotaan sitten, kun tuonne yläpohjaan tarkoitus laittaa lisäeristystä, kun siellä on kutteria sillä lailla, ettei alkuunkaan niin paljon, mitä nykypäivän suositus on, niin tarvii saada se semmoiksi asianmukaiseksi. Ja sitten tosiaan, kun tuohon saa sen oikein eristetyn mukavuussiiven tämä välioven taakse, niin paranee varmaan huomattavasti tämä asuinmukavuus ja samalla sitten myös nuo lämmityskustannukset. Monestihan sitä kuulee sanottavan, että rossipohjat on talvella kylmiä, mutta uskaltaisin väittää myös, että aika monessa tapauksessa se johtuu siitä, että ikkunat ja ovet valskaa ja sitten etenkin tämä, että yläpohja on huonosti eristetty, eli ei ole riittävän paksut eristekerrokset ja silloin se nimenomaan se lämmin ilma pakkaa sinne ylös ja korvaava kylmä kevyt on siellä lattian rajassa. Ei sitä tietenkään haittaa ole siitäkään, että jos alapohjan alapintaan saa jonkun tuulensuojalevyn tai pienen lisäeristyksen aikaiseksi, mutta vanhoissa eristeissä se ei välttämättä ole ja ensimmäisenä se syy, että minkä takia se lattia on kylmää. Että sitä kannattaa myös muita vaihtoehtoja alkaa tutkimaan ennen kuin lähtee kaikkea repimään auki. Nämä kaikki ikkunathan täällä on läpikäyty nyt sitten sisätilojen puolesta, että ihan alkuperäiset vanhat pokat, mutta uudestaan lasitettu ja muutamissa on nyt sitten vähän paksummat lasiruudutkin, että nämä on ihan tämmöistä niin kuin normaalia yksinkertaista lasia, eli tässä on nyt tuplat sitten, kun on ulko- ja sisäpoka, että periaatteessa tähän voisi tehdä sitten vielä sisäpokat uusiksi, semmoiset olisi yksiruutuinen ja tekisi sitten tuosta, mikä tämä on, energialasi tai lämpölasielementin siihen
puitteeseen, niin voisi katsoa, että onko sillä oikeasti sitten hirveästi merkitystä energian säästön kannalta, että kuinka paljon pitää lämmittää ja näin, mutta tämä on oikeastaan tärkeintä, että lasiruudut olisi vähän paksummat, mitä sitten semmoiset vanhanaikaiset puhalletut, ja se, että ne on tiiviisti tässä puitteessa kiinni, ja sitten, että puitteen ja karmin tämä väliosa niin on tiivistetty sitten, että ei sieltä sitten valskaisi. Ja nämä on aika hyvät kyllä nämä ikkunat täällä, että ei niistä ei puhalla läpi sillä lailla, että toki onhan nämä lasit nyt vähän kylmiä, mutta mitä muuta nyt voi odottaakaan sitten näillä keleillä, ei oikeastaan mitään muuta. Mitäs siellä nyt mittari tähän kohtaan näyttää? 20 tienoilla, no tarkentaako tämä? 20 tienoilla, ja se on kyllä ihan hyvä, ei siitä tarvi yhtään mennä kylmäksi. Tässä on tämä upea lisäeristystäkki tällä väliovella. On se nyt parempi kuin ei mitään. Putkien jäätymisiähän täällä ei ole tarvinnut pelätä vielä, kun ei ole toistaiseksi juoksevaa vettä sisälle, ja kun ei ole tätä mukavuussiipiä, niin ei ole sitten siinäkään niitä märkiä tiloja ja viemäröintejä, niin saanut huokasta helpotuksesta, että kumminkin tähän sitten varmaan on tulossa ihan sähköllä tuo lattialämmitys, niin sitä sitten voi vaan aavistella, että mitä ne tulee olemaan ne tulevaisuuden sähkölaskut, mutta toivotaan, että selvitään, ja jos tähän vielä keksisi jonkun näppärän minikattila lämmityksen tai jotakin kaminalla lämpiävä lattialämmitys, se olisi kova juttu semmoinen, mutta juu, ei oikeastaan niin jäätymistä ei ole tarvinnut tässä pelätä vielä, ja ulkohuussikin tuolla tontin perällä, niin eihän se ole moksiskaan sitten näistä pakkaskeleistä. Mikäs siellä ulkohuussissakaan, kun näin viihtyisät oltavat on, niin kyllähän täällä kelpaa käydä, vaikka vähän kylmempikin olisi. Se on pukeutumiskysymys se, että pärjääkö ulkokeleillä. Jep. Tämmöistä se on tämä vanhan talon asuttaja ja remontoija arki, että kompromisseja tarvii tehdä ja siinä sitten odotella rauhassa, että remontit etenee ja valmistuu. Mutta kyllä se tästä koko ajan parempaan suuntaan kuitenkin, että ei tätäkään tilaa tässä vielä tovi sitten ollut tämmöisessä asuttavassa vaiheessa. Tämän vuoden tavoitteeksi voisi nyt sitten ottaa tämän pirtin energiatehokkuuden parantamisen seuraavaa talvea varten, eli yläpohjan sitä lisäeristämistä, ja sitten tuo mukavuussiipi tosiaan olisi mukava, kun sen saisi nyt semmoiseen vaiheeseen, että alkaisi tapahtumaan asioita, että saisi senkin puolesta sitten tätä lämpöä paremmin pysymään tuvassa. Ja sitten tämä olohuoneen uunin muuraus olisi myös semmoinen, että jos tähän saisi sen uuden tiilimuurin aikaiseksi tämän vuoden aikana, niin olisi mahtava juttu, mutta ei ole maailmanloppu, jos se ei tapahdu. Sieltä on teiltä tilaajilta ja seuraajilta tullut mukavasti ideoita, että mitä tähän niin sanottuun rivoseinään voisi keksiä. Mutta yksi ajatus oli sitten tämä, että siellä laittaisiin ryijy, ja siinä on nyt sitten tämä meikäläisen isoäidin tekemä kullansolki ryijy, ja se on aika kiva kyllä, että se tuo tähän tämmöistä lämmintä tunnelmaa tähän olohuoneeseen, että tuskin se nyt lopullinen paikka tälle tulee olemaan, kun tämähän tulee nurkkaukseen tulevaisuudessa jonkinnäköistä työskentelytasoa, kirjoituspöytää, tietokonepöytää, niin se varmaan ei sitten sovi olemaan siinä, kun huonekorkeus on sen verran matala, että sitä tuota korkeammalle ei saa, ja se pitäisi surkeasti olla vähän ylempänä tuosta lattiatasosta, mutta saa nyt toistaiseksi olla tuossa. Se on ihan kiva kyllä, kaikin puolin. Hän saa kohta sitten aloittaa noita esikasvatuksetkin jo, että kasvihuonetta varten tarvii alkaa pistämään pikkuhiljaa asioita tulemaan, ja sitä chiliähän viime vuonna tuli pistettyä, toki auttamattomasti liian myöhään, mutta kuitenkin sitä satoa sitten tuli, ja no chilithän on monivuotisiakin, ja tässä nyt tämä yksi habanero vielä sinnittelee, että kyllä tämä niin elossa vielä on, ja on pari muutakin, että lehdet siitä hävisi. Nämä jäi vähän
vähälle huomiolle, mutta katsotaan nyt, että jos ne vielä sitä tokenee sitten. Täytyy joka tapauksessa laittaa uusia tossa ja sitten kaikki kurkut ja tomaatit ja tämmöiset. Mutta se jäi se kasvihuone sitten syksyllä kuitenkin hiukan kesken, että se tarvii tehdä loppuun tuossa, kun kevät sitten tulee aikanaan ja lämpimät kelit, niin nikkaroida siihen puuttuvat ikkunat ja ovet ja näin, niin sitten saa nämä kurkut ja tomaatit vietyä sinne, kun on esikasvatusvaiheet valmiina. No näin se jatkuu tämä talvielo täällä Kalliomäenkin tiluksilla, että eiköhän se tästäkin talvesta sitten kunnialla selvitä loppuun asti, vaikka välillä vähän kylmä onkin. Siinä alkaakin kahvivesi sopivasti jo kiehumaan, niin taidaan lopetella tämä video osalta. Mutta kiitos nyt kaikille taas kun viihdyitte videon parissa ja palataan sitten uusien seuraavien videoiden äärellä.